Brasilia. Brasilia saa nyt kauttaihoneen ensimmäisen kerran maajoukkue kokoonpanossa Suomessa. Esittelen joukkueen, I present the teams, a present the Saurus team. Brasilia, Brasil. Numero 1, numero 1. Annetaan noiden kansallislauluja sitten mennä ja sen jälkeen otetaan tää startti. Eiks niin? Kuvat meillekin tähän Yleisradio TV-ohjelma 1 Helsingin Olympiastadion. Tänä iltana olemme mukana juhlimassa 80-vuotiaasta Suomen palloliittoa. Kaikki tapahtuu työn merkeissä, kun jalkapalloilumme lippulaiva A-maajoukkue juoksee kentälle antamaan työnäytteensä 8-vuosikymmenen virstanpylvään. Tuskin palloliitto olisi voinut toivoa mieluisampaa vastustajaa kuin Brasilian joukkue, joka tänä iltana on toisen kerran maaotteluhistoriassamme vastassa. Ensimmäinen kohtaaminen tapahtui viime vuoden huhtikuussa Brasilia Cityssä, ja nyt maailman kaikkien aikojen menestyneen jalkapallomaa on ensimmäistä kertaa maaottelussa Suomessa. Tässä näette Brasilian avauskokoonpanon, joka on aivan sama, mikä oli muutama päivä sitten Skotlannissa maalissa Carlos. Puolustuslinja oikealta Josimar, Geraldão, Ricardo, Nelsinho. Keskenttä Rai, Douglas, Edu, Valdu ja kärjessä Mirandinha ja Miller. Siinä Brasilian nuori 22 vuotta keskiältään oleva joukkue, joka on pelannut siis 3 ottelua jo Brittein saarilla. Englantia, Irlantia ja Skotlantia vastaan. Sitten Suomen joukkue. Brasilia siis pelaa keltaisissa paidoissa ja sinisissä housuissa. Suomalaisilla siniset paidat, valkeat housut, Kari Laukkanen maalissa. Puolustuslinja oikealta Aki Lahtinen, Jari Europeus, Jukka Ikäläinen, Erkka Petäjä. Keskikentällä 3 miestä. Oikealta Kari Ukkonen, Esa Pekonen, Petri Tiainen. Ja kärkeen lähdetään 3 miehellä rohkealla hyökkäystaktiikalla Ismo Lius, Jari Rantanen ja Ari Jelm. Ottelun erotuomarina on Ruotsin Erik Fredriksson, tarkan linjan mies, joka myös oli mukana maailmanmestaruuskisoissa Meksikossa, ja rajamiehinä Bo Carson ja Carl-Erik Davidson, molemmat Ruotsista. Jari Rantanen siinä keskellä katselemassa, kuinka teikkaus onnistuu. Geraldão on Brasilian joukkueen kapteeni, hän siis numero 3. Ja kuten näette, niin Brasiliassa on hiukan erilaiset tyylit näiden tiedotusvälineiden osalta kuin meillä täällä. Siinä brasilialainen, ehkä jonkun paikallisradion mies, kentällä haastattelemassa kapteenia juuri ennen ottelua. Ja on siellä muitakin radiomiehiä kentällä, jotka ottavat viime hetken kuulumiset pelaajiltaan, mutta sehän ei näitä kansainvälisiä tähtiä haittaa. Heidän pelinsä ei paljon siitä sekaisin mene, jos muutama kysymys esitetään.
Tähän he ovat tottuneet ja nyt on kaikki valmiina sitten alkamaan tähän 80-vuotisjuhlaotteluun. Ja Suomella vastassa kaikkien aikojen menestynein joukkue maailmanmestaruuskisoissa, kolminkertainen maailmanmestari Brasilia. Erik Fredriksson puhaltaa pelin käyntiin. Ikäläinen Suomen joukkueen kapteeni antaa Ukkoselle. Ukkonen, jolla on pieniä jalkavaivoja, yrittää hyvää pistoa sinne liukselle, mutta Carlos ottaa maalissaan pallon. Maalivahti Carlos on 31-vuotias, 47 maaottelua. Hän on ehdottomasti kokeneen Brasilian joukkueen pelaajista. Tässä joukkueessa, joka nyt on kentällä, pelaa 6 sellaista kaveria, jotka olivat olympiakarsinnoissa Boliviassa mukana. Siellähän Brasilia voitti Bolivian ja nyt Rantasella paikka. Rantanen tulee hyvin siitä keskeltä, mutta Ricardo pääsee väliin ja suomalaisille kulmapotku sitä antamaan Erkka Petäjä. Tässä Brasilian vaihtopenkkiä. Erkka Petäjä siis antamaan tuota kulma uusitaan. Pallo tulee Rantasen päähän, mutta pusku menee hieman yli. Brasilian maalipotkulla jatketaan. Geralda on pitkä keskitys Millerille. Miller, joka on erittäin taitava, oli mukana myös maailmanmestaruuskisoissa. Kääntöä yritetään Mirandinialle. Aki Lahtinen joutuu katkaisemaan tuon keskityksen. Ja brasilialaiset pääsevät nyt vuorostaan kulmapotkuun. Valdau hassuttaa siinä Ukkosta. Valdau on keskitys maaliluukulle. Josimar taiteilee siinä. Europeus osoittaa häneltä pallon pois. Josimar muistetaan maailmanmestaruuskisoista erittäin tulisena laukaisijana, teknisenä pelaajana. Petri Kiäinen kaadetaan. Kaataan on Geraldão, Brasilian joukkueen kapteeni, joka käy siinä nätisti ja tyylikkäästi pyytämässä Tiaiselta koltostaan anteeksi. Eikä varmasti ole mikään ihme, että täällä stadionilla on tällä hetkellä mahtava samba-rytmi meneillään. Täällä on brasilialaisia, mutta on myös kotimainen samba-orkesteri paikalla, joka on tahdittamassa tätä Palloliiton juhlaottelua. Brasilialaisille rajaheitto. Josimar heittämässä. Botafogon pelaaja Josimar Geraldão antaa keskelle Edulle. Edu kääntää laitaan, tavoittelee Milleria. Nimenomaan Miller, eikä Müller. Gerd Müllerin mukaan tämä numero 7, joka oli kuvassa, on saanut lempinimensä, mutta erotukseksi tuosta Gerd Mülleristä hän haluaa nimensä lausuttavan nimenomaan Miller. Pojan vanhemmat innostuivat Saksan MM-joukkueen pelaajaan sen verran hänen pelityyliinsä ja taitoonsa, että antoivat tälle miehelle, pojalleen Luis Costalle, lempinimen Miller. Geraldão, Edu, antaa maalivahti Carlosille. Tähän maaotteluunhan Suomen Palloliitto odottaa ennätysyleisöä, tuollaista 34 000–35 000. Ennakkomyyntihän on ollut mahtava Suomen oloissa, yli 20 000 lippua myyty ennakkoon, ja normaali maaotteluissa se ei ole edes puolta tuosta, joten
kun lehtereille katsoo, niin melkoisen täys stadion on. Toivottavasti ennätys nyt rikotaan. Tanskamaaottelussahan oli hieman alle 30 000 katsojaa. Mira Ninja rikkoo. Ruotsalaistuomari Fredriksson on tarkkana antaa suomalaisille vapaapotkun. Aki Lahtinen asettuu vaparia antamaan. Brasilian valmentaja on Carlos Alberto Silva, joka ennen Euroopan kiertuetta otti tehtävän vastaan. Brasilialainen jalkapalloiluhan maajoukkuetasolla on ollut melkoisin sekaisin ennen tätä turnausta. Ja suomalaiset saavat jälleen kulmapotkun. Se on toinen. Tällä kertaa tulee oikealta puolelta ja Kari Ukkonen sitä antamaan. Ukkosellahan on erittäin vaaralliset kulmapotkut. Hän keskittää ne yleensä tuohon maalin luukulle kierteisinä. Nyt menee hieman pitkälle. Jallua sieltä tavoitetaan. Rantanen saa tuon pallon ja sitten saa Europeus, joka tuikkaa pallon ainakin toiseen kerrokseen. Jari Europeus, Österi FM pelaajia ja tässä Ukkosen kulma uudelleen. Jari Rantanen on siellä takana, takanurkalla, takatolpalla vaanimassa, puskee tuohon maalille. Lius ensin pallon kanssa, sitten Europeus, mutta hänen kääntönsä suuntautuu yli maalin. Maali vahtii Carlos, sitoo kengännauhojaan. Näissä kuvissa vielä ei ollut Carlos Alberto Silvaa. Mies on 42-vuotias ja entinen Cruzeiron seuravalmentaja. Brasilialaisille rajaheitto. Heittämään numero 6 Nelsinho. Vasenlaita puolustaja ja puolustajat nousevat melko rohkeasti hyökkäyksiin Brasilian joukkueessa, kuten jalkapalloilussa nykyaikana monissa joukkueissa tehdään. Numero 8. Pallon kanssa Rai ja ampujana numero 10 Edu. Numero 8 Rai, joka hiukan aikaa sitten oli pallon kanssaan Brasilian entisen kapteenin ja MM-joukkueen pelaajan Socratesin pikkuveli. Rai numero 8 teki myös Skotlantia vastaan avausmaalin Brasilialle Brasilian voittaessa tuon ottelun 2-0. Ottelua on pelattu. Hetken kuluttua 8 minuuttia. Pelitilanne edelleen 0-0. Suomella vaarallisimmat tilanteet pari. Vaaran paikkaa tuolla Brasilian maalilla on ollut. Suomalaiset ovat aloittaneet mukavan pirteästi tämän ottelun. Rantanen jälleen tuossa rangaistusalueen sisällä. Europeus ei onnistu laukauksessaan. Tiainen Ajax Amsterdam. Sitten Lius pääsee liukkaasti sieltä läpi, mutta Fredriksson näyttää maalipotkua. Kaksinkamppailun Valdun kanssa. Tämä Valdu numero 11 on erittäin nopea pelaaja. Wembleyllä Englantia vastaan hän teki monta nopeaa syöksyä ylöspäin ja silloin englantilaispuolustus oli todella helisemässä. Tiainen antaa seinäsyötön sinne petäjälle. Rantanen kiertää. Brasilialaiset pääsee syöttämään, yrittää tavoittaa siellä Ari Jelmiä, ei siihen pysty. Edu antaa Sosimarille, joka kompuroi pallon kanssaan. Sosimar on kuitenkin sen verran tekninen mies, että ehtii pari kertaa siinä kaatuulla ja silti pystyy pitämään pallon hallussaan. Miller ei kuitenkaan saa palloa itselleen. Tiainen, petäjä.
Rantanen yritti seinäsyöttöä Petäjälle. Se ei onnistunut. Brasilialaiset tulevat oikealta laitaa. Keskeltä ei löydy kuitenkaan kuin suomalaisia. Erkka Petäjä jälleen antaa taakse Ikäläiselle. Ikäläisen nopea pisto Jelmille. Jelmillä paikka, mutta Carlos. Carlos on paikalla. Brasilialaiset avaavat hyökkäyksensä vasemmalta laidalta. Valdu. 10 minuuttia pelattu. Martti Kuusela istuu vaihtopenkillä tarkan näköisenä. Martin valmentajan sopimushan päättyy syksyllä Suomen maajoukkueen kanssa ja hän on antanut ymmärtää, että ei ole enää sitten jatkossa käytettävissä maajoukkueen tehtävissä. Mutta joka tapauksessa tämä 80-luku Martti Kuuselan johdolla on ollut selvää nousujohteista kautta Suomen jalkapalloilussa ja 80-vuotisjuhlia saadaan viettää suomalaisen jalkapallon kannalta erittäin otollisissa ja suotuisissa oloissa. Brasilialaiset saavat siinä vapaapotkun ja mies, joka on kuin paraskin pokerinaama, Erik Fredriksson, ei siinä paljon hetkauttele korvia suomalaisten protestoinnista. Tyylikkäästi mies näyttelee siinä merkkejään. Hän on muuten sellainen erotuomari, että hän on kaivertanut tuohon pillinsä sivuille myös reijät, jotta vihelykset kuuluisivat paremmin. Tarkka mies kaikin puolin. Brasilialaisten vapaapotku sitä juonimassa numero 8 Rai ja numero 3, joka on Geraldão, joukkueen kapteeni. Rai antaa kierteisen vaparin, jonka Laukkanen tuolla maalissa hienosti ottaa itselleen. Douglas. Ja tässä näette tuon vaparin, kuinka se nostetaan tuosta Suomen muurin läpi. Ari Jelmin korvalistaa. Siinä varmasti korvallista tuo pallo hipoi. Mirandinha. Brasilian olympiajoukkueen tähti, ratkaisumaalin tekijä ottelussa Bolivia vastaan, jolla Brasilia ratkaisi itsensä vuoden 1988 olympiakisoihin. Brasilia voitti siis 2-1 Bolivian ratkaisuottelussa olympiakarsinnoissa. Ja tälle rungolle, olympiakarsinnan miehistön rungolle, myös Carlos Alberto Silva oman joukkueensa on rakentanut. Rai, jolla on myös 5 veljeä, 6 veljeksen nuorin, on siis tässä maajoukkueen tehtävissä nyt Suomea vastaan. Mirandinha, vastassa on Suomen puolustus ja Aki Lahtinen. Müller antaa taakse, Douglas takaisin Müllerille. Suomalaispelaajasta pallo ulos. Kulmapotku brasilialaisille, se on toinen. Kuusela, Keurulainen, Pöntinen, Lempinen oikealta vasemmalle Suomen vaihtopenkillä. Valmentaja ja huoltojoukot. Jelm puskee mainiosti tuosta etunurkalta pallon väljemmille vesille. Sosi Markoski siinä välillä pallo on jo käsilläänkin. Erotuomari Fredriksson ei siihen puutu. Brasilialaiset ovat keskiympyrän kohdalla ja pääsevät jälleen hyökkäykseen. Ricardo, viiksekäs mies Brasilian keskuspuolustajia. Sitten Mirandinho antoi hyvän syötön Nelsinjulle, joka kuitenkin epäonnistui keskityksessään. Jelm yrittää ohittaa siinä Ricardoa, ei onnistu. Suomalaisille kuitenkin rajaheitto ja tunnelma katsomossa on rytmikäs eteläamerikkalainen. Samba soi ilmeisesti koko ottelun ajan ja sehän varmasti virittää tätä kylmän Pohjolan kansaa, joka nyt saa ihailla ensimmäisen kerran täällä Suomessa Brasilian joukkueen taitoja. Ja kylmän Pohjolan vaalea viikinki Jari Rantanen oli aiheuttaa siinä brasilialaisjoukkueelle jo harmaita hiuksia. Lahtinen onnistuu pitämään pallon. Tiainen tavoittelee Jelmiä. Ja ruotsalainen rajamies näyttää Suomelle kulmaa.
ei suinkaan vaan rajaheittoa, ja Aki Lahtinen sitä linkuamaan jälleen. Tyypillinen suomalainen tekopaikka tässä. Lahtisen pitkä heitto tuohon etunurkalle. Onko suomalaisia? On! Ja siellä on maali! Ari Chico Jelm, jonka lempinimi Chico. Brasilian yhden tähden lempinimi, ja Chico on maalintekijänä. Paperisilppua lentää Helsingin Olympiastadionilla. Suomi johtaa 1-0. Näistä on suomalaiset ennenkin tehneet maaleja. Lahtinen heittää, brasilialaispelaajasta tulee pallo ja sitten se pomppaa Jelmille ja hän puskee ohi maalivahti Carlosin. Suomi johtaa 1-0. Ottelu oli pelattu 15 minuuttia. Saman tien loppuu myös samba täällä katsomossa alkaakseen uudelleen, mutta koska tuo samba-orkesteri on suomalainen, täytyy tuossa välillä varmasti iloita ja lopettaa soitto, mutta nyt se jatkuu jälleen. Tässä nähdään varmasti mielenkiintoinen ottelu. Brasilialaiset tuskin tyytyvät tähän asemaan, vaan tulevat nyt entistä innokkaammin. Nelsinho. Ja siinä tulee paitsio. Mirandinha on paitsiossa ja yrittää nyt Fredrikssonille esittää siinä omaa mielipidettään asiasta, mutta se on turhaa. Tässä näette Nelsinhon keskityksen. Mutta kun pallo tulee tänne, niin Mirandinha jää paitsioon. Kyllä, pallo tuli sen verran taaksepäin, että Mirandinha jäi paitsioon ja tuo maali hylätään. Suomalaiset tulevat uudelleen. Ikäläinen joukkueemme kapteeni antaa laitaan Lahtiselle. Kukkonen yrittää jalkojen välistä Nelsinhoa pujata, ei siinä onnistu. Pallo ei ollut vielä kentältä ulkona. Ricardo, sitten Nelsinho. Harhauttaa liuksen. Ricardo vaihtaa laitaa, yrittää tavoittaa Josimaria. Petri Tiainen on välissä. Sitten tulee joukkueen kapteeni Zeraldão. Millerille yritetään nopeaa pistopalloa jälleen. Erkka Petäjä on kuitenkin sellainen mies, joka on juossut talle 1100 metriä, joten lujaa saavat brasilialaiset tuolla oikealla laidalla mennä, mikäli mielivät ohittaa Petäjää. Ja Petäjä on sen verran nopea mies, että ehtii myös mukaan hyökkäyksiin. Tiainen, Petäjä, Josimar vastassa. Hänet huijataan. Hyvin suomalaiset menivät, mutta sitten Petäjä ei saa tuota Jelmin seinäsyöttöä kiinni. Maalipotku brasilialaisille. Pääpeliä keskialueella. Siihen tulee sitten lius brasilialaisten mielestä jalkapohja edellä. Fredriksson ei kuitenkaan peliä puhalla poikki. Petri Tiainen kaadetaan kaatajana Edu. Täällä on kaksi Edua mukana. Tämä mies, joka on kentällä, on 24-vuotias portugiesan pelaaja. Aurinko pilkottaa mukavasti pilvien lomasta täällä Olympiastadionilla, jossa on pelattu ottelua nyt 18 minuuttia. Suomi johtaa 1-0 Ari Jelmin 15 minuutin kohdalla tekemän maalin ansiosta. Miller muutta Mirandinha jälleen paitsiossa. Brasilialaisten otteluthan päättyivät tuolla Brittein saarten vierailulla. Ensin Englantia vastaan 1-1. Silloinhan Englanti aivan mahtavan esityksen jälkeen hyökkäyksen, jonka Lineker päätti maaliin, siirtyi 1-0 johtuun. Brasilia kuittasi kuitenkin aivan heti välittömästi aloituksen jälkeen. Peter Shilton Englannin maalissa sylki pallon ulos ja siihen pääsi sitten Mirandinha väliin. Englantilaisten etutoppareiden juostessa pallon ohi Mirandinha tuikkasi helposti
tasoituksen 1-1. Molemmat joukkueet kuitenkin tyytyivät tuohon tulokseen. Se oli mukava alku brasilialaisille Euroopan kiertueella. Sen jälkeen Brasilia pelasi Irlantia vastaan. Ottelun hävisi sen 1-0. Se ei kuitenkaan kuulunut Stanley Rose Cupin otteluihin, joten siinä ei brasilialaisilla ollut sellaista panosta kuin sitten Skotlantia vastaan, jonka Brasilia voitti 2-0. Suomalaiset laukovat jälleen. Ismo Lius, hänen kova vetonsa kuitenkin ohi maalista. 188-senttinen Carlos. Corinthiasin pelaaja Carlos Gallo, joka käyttää siis taiteilijanimeä Carlos, on maalissaan yllätetty kerran ja hän on varmasti ollut yllättyneenä myös siitä hanakkuudesta, jolla suomalaiset Pohjolan miehet tulevat kohti hänen vartioimaansa maalia. Nyt alkaa sitten jo brasilialaisiltakin irrota näitä tyypillisiä teknisiä taituruuksiaan, mutta suomalaiset pystyvät kuitenkin hienosti pitämään palloa. Pallo ajautuu Kari Laukkaselle, 23-vuotias Belgiassa Cercle Bruges seurassa pelaava 9 A-maajoukkueen kokemuksella. Suomen maalissa pelaava Kari Laku Laukkanen lähetti pallon peliin ja nyt se ajautuu jo tänne mahtavan kokemuksen Brasilian joukkueessa omaavan Carlosin maalin suulle. Valdu antaa keskelle Douglas, joka on tuossa alimainen keskikenttämies Brasilian joukkueessa. Brasiliahan hyökkää kahdella kärjellä. Müller, Miran, Linja ovat kärkimiehet. Suomalaiset aloittivat hyvin hyökkäysvoittoisesti. Ismo Lius, Jari Rantanen, Ari Jelm. Kärkikolmikkomme keskikentällä Kari Ukkonen, Esa Pekonen, Petri Tiainen ja puolustuslinjamme Aki Lahtinen, Jari Europeus, Jukka Ikäläinen ja Erkka Petäjä. Jari Rantanen, IFK Göteborg, ottaa pallon sitä ennen. Ruotsalaistuomari Fredriksson on kuitenkin nähnyt suomalaisvirheen. Ja brasilialaisilmeet tuolla vaihtopenkillä ovat huolestuneen näköisiä. Piippu hyllyllä siellä istuu valmentaja Carlos Alberto Silva. Hän ei ole tullut siihen eturiviin pureskelemaan kynsiään, vaan pysyttelee hieman tuolla taka-alalla. Brasilialaisilla nyt siis vapaapotku sitä antamassa. Numero 3, Seraldau, Cruzeiron pelaaja, 24 ikävuotta. Antaa sen lyhyenä. Mirandinha nostaa, mutta suoraan Laukkaselle. Nelsinho ei ehtinyt tuohon perään, Sao Paulon pelaaja. Sao Paulohan on Brasilian mestari tältä vuodelta. Douglas tuli melko pahannäköisesti suomalaispelaajan selkään. Sosimarin syötöt eivät tällä kertaa oikein pure, ne eivät mene oikeille miehille. Sitä paitsi tämä Mirandinha, olympiajoukkueen tähtipelaaja, on melko hanakasti myös sortunut suomalaisten paitsioansaan. Suomalaiset ovat nähdäkseni melko hyvin tässä toistaiseksi melko leppoisessa ottelussa pitäneet brasilialaiset tähtimiehet kurissa. Brasilialaisten vapaapotku. Josimar sitä antamaan. Kääntää pallon keskelle Geraldaulle. Ricardo. Valdo. Nelsinho. Geraldau. Ja numero 10. Hän on Edu. On vapaana, jonka myös Geraldau näkee, brasilialaisille rajaheitto. Heittämään Nelsinho, Sao Paulon pelaajia, siis 24 ikävuotta, mukana myös olympiajoukkueessa, olympiakarsinta peleissä Boliviassa. Erik Fredriksson näkee suomalaiselta virheen, brasilialaiset tulevat nyt annetun vapaapotkun turvin. Edu, Rai, Valdu, Douglas kääntää laitaan Sosimarille. Brasilialaisilla nyt vaarallinen hyökkäys, pääsevät vapaasti sommittelemaan.
miehiä on tuolla maalilla, mutta Zosimarin peippaukset eivät tuota tulosta pallosivuverkossa. Olympiastadion on täynnä, mutta melkoisen hiljaa. Ainakin yleisön osalta samba-orkesteri kyllä pitää koko ajan huolen siitä, että meillä on täällä hyvin mukavaa. Kaikilla 30 000, jotka täällä olemme, runsaalla 30 000, sen uskallan sanoa näin silmämääräisesti. Aki Lahtinen antaa Europeussille. Jelm yritti kantapääkikkaa Petäjälle, onnistuikin siinä, mutta sitten suomalaispelaajat Lius ja Petäjä juoksevat toistensa kylkeen. Hyökkäys lopahti siihen. Valdo, Edu, Douglas, Ricardo, Nelsinho. Edu yritti harhauttaa siinä Aki Lahtista. Aki Lahtinen omaa kuitenkin melkoisen kokemuksen Kemin palloseurasta ja Notts Countista. Hän ei ole yllätettävissä kovin helpoin harhautuksen. Petri Tiainen antoi sinne Liukselle. Geraldo pääsi katkaisemaan. Miller pitkästä aikaa pallon kanssa antaa keskelle. Miller uudelleen. Rai tavoittaa Mirandiniaa. Ikäläinen nostaa vaivattoman näköisesti tuonne Laukkaselle. Rantanen antaa takaisin Ikäläiselle. Tanska-ottelussaan Jari Rantanen oli mainiolla pelipäällä, hän oli hyvässä paikassa. Jelm jälleen vapaana, Liukselta hyvä syöttö hänelle. Josimar kuitenkin taiteilee pallon kanssa, taiteilee hieman liikaa, sitten pääsee Lius vetämään. Karlosin näppien kautta pallo yli. Suomalaiset ovat innoissaan. Kolmas kulmapotku tulossa Suomelle ja jälleen antamaan Kari. Jallu Rantanen hivuttautuu jälleen tuonne takatolpalle ja yritetäänköhän tässä nyt samanlaista kikkaa, jolla äsken tehtiin maali. Suomi johtaa siis 1-0, kun peli on pelattu 26 minuuttia. Hieman runsaat, Suomella jälleen kulmapotku Kari Ukkonesta antamaan. Rantanen on tuossa keskellä maalia, Karlosille kuitenkin pallo suoraan. Ja nyt käyvät siellä Geraldo ja Jallu Rantanen pientä suukopua. Se ei toki ole paikallaan tällaisessa juhlaottelussa, jossa varmasti tiukalla mielellä maalia tehden katsotaan pelitapahtumia, ei nahistellen. Valdau vastassaan Ukkonen jättää kantapaikkikalla. Edu ei kuitenkaan saanut palloa mukaansa. Valdau ottaa uudelleen ja sitten lähtee Rain tykitys. Laukkasilla ei kuitenkaan ollut vaikeuksia. Petäjä jättää jälleen Laukkaselle. Hieman laiskasti nyt lähdetään hyökkäyksen nousuun. Lahtinen antaa keskelle. Ikäläinen tavoittelee jälleen Rantasta, jonka Geraldo niittaa kentän pintaan. Rantasen suhteen tämä on hyvin harvinaista. Miestä ei niin vaan tuolla ruohon pintaan puserretakkaan. Tiainen ja Pekonen olivat yhteistyössä, mutta pallo yli suomalaispelaista. Rajaheitto brasilialaisille. Josimar heittää. Rai takaisin Josimarille. Jelm kävi ahdistelemassa. Milleriä ei kuitenkaan tavoiteta. Suomalaiselle rajaheitto. Kaikkien aikojen ensimmäinen kohtaaminen Brasilian maajoukkuetta vastaanhan tapahtui viime vuoden huhtikuussa. Silloin Suomi hävisi Brasilia Cityssä tuon ottelun 0-3. Brasilialaiset intoutuivat maalintekoon aivan ottelun loppuvaiheilla. Ja suomalaisilla oli Brasiliassa erittäin pirteä ote ottelusta. Brasiliahan valmistautuu tuossa vaiheessa Meksikon maailmanmestaruuskisoihin. Ja jälleen suomalaisilla erikoistilanne, tällä kertaa vapaapotku, se tulee tuosta 22 metristä vapaapotkuna. Ukkonen, Tiainen ja Petäjä ovat juonimassa tuota. Brasilialaiset asettavat siihen kolmen miehen muurin. Ukkonen
ja Tiainen siis juonivat. Tiainen juoksee ohi, Ukkonen antaa sitten Tiainen uudelleen, mutta kompuroi tuossa Nurmella. Siinä oli mainio kikka, kolmen miehen yhteissommitelma, joka ei kuitenkaan tuonut lopullista tulosta. Zosimar jälleen heittämässä rajaheittoa, tavoittaa Millerin. Erkka Petäjä ottaa miestä hieman kyljestä. Jälleen vapaapotku brasilialaisilta. Se annettiin kuitenkin 10-15 metriä sivuun siitä paikasta, missä virhe tapahtui, ja Fredriksson tuon salli. Pientä lipsumista tältä tarkalta ruotsalaiselta. Valdu kikkailee sitten Elsinju. Europeus pystyy helposti katkaisemaan tuon syötön. Ricardo antaa taakse Geraldulle, joka kuitenkin sen verran hämmentyy, kun Jallu Rantanen on siinä hänen kintereillään, että huti potku Carlosin kautta. Kuitenkin brasilialaiset jälleen lähtevät Ricardo pallon kanssa. Edu. Miller. Juokseeko nyt suomalaisista karkuun? Laukkanen tulee jälleen tyypilliseen tyyliinsä ulos tuolta maalista. Ei kuitenkaan niin, että siitä brasilialaiset olisivat maalia saaneet. Laukkanenhan Kuopion palloseurassa pelasi oikeastaan Liberon tontilla aikanaan. En tiedä, minkälainen tyyli hänellä sitten on Belgiassa Cercle Brugesissä, kun on maalia vartioinut. Joka tapauksessa mestaruussarja peleissä usein nähtiin Kari Laukkanen hyvin ylhäällä maalin suuntaan. Mutta eipä häntä sieltä kuitenkaan ole yllätetty kaukolaukauksin, ja näin Laukkanen pääsee avaamaan sitten suomalaisten pelin pitkällä potkullaan. Se tulee tuohon Pekosen päähän. Rai vaihtaa laitaa. Miller on myös vaihtanut laitaa. Samaan aikaan Mirandin ja edennyt jälleen paitsioon. Mirandinha on tuolla kärkimiehenä erittäin innokas, hän on ajautunut jo muutaman kerran tässä ottelussa paitsioon. Hän on nopea mies, jos pääsee karkuun, niin siinä on suomalaisella kyllä pitämistä. Petäjä. Sitä ennen kuitenkin Valdu nostaa pallon yli jälleen suomalaisille kulma. Tämä on neljäs kaiken kaikkiaan. Lähtee Petäjän kulma. Miller saa pallon pidettyä kentän rajojen sisäpuolella. Ricardo epäonnistuu. Ikäläinen sitten Pekonen. Tiaisen syöttö epäonnistuu. Hän saa kuitenkin pallon uudelleen. Sitten Ukkonen. Ikäläinen. Rantanen oli siinä keskellä vapaana, mutta Ikäläinen yritti tuonne pistopalloa Ismo Liukselle. Valmentaja Carlos Alberto Silva nojailee tällä hetkellä tuolla Brasilian vaihtopenkillä kopin reunukseen. On noussut jo seisomaan, hieman hermostunut on mies, kun brasilialaiset eivät saa avausmaalia tehdyksi. Suomalaiset ovat tasapäisesti kamppailleet myös tuossa keskikentällä, vaikka brasilialaiset ovatkin pystyneet palloa siirtelemään mieheltä miehelle hyvin. Ja nyt jo Carlos Alberto Silva tuolla taputtelee käsiään, hän on tyytyväinen oman joukkueensa peliin, ainakin tuohon äskeiseen hyökkäykseen, joka ei kuitenkaan johtanut tulokseen. Mitä tulee tästä pistosta? Ismo Lius vapaana. Viime kauden Suomen mestarin 6-9 pelaaja joutuu kuitenkin Gerald Auna ahdistelemaksi, ja taisipa siinä olla jo sitten suomalaispelaaja paitsi jossakin brasilialaisille pallo. Carlosin kautta jälleen lähdetään hyökkäystä nostamaan. Se
Fitzgerald auantaa keskelle Douglasille, Douglas uudelleen. Rantanen ahdistelee. Sieltä löytyy kuitenkin sitten Rai. Nyt pallon kanssa oli jo Edu. Rai uudelleen, kikkailee pallon itselleen, pystyy sen pitämään. Suomalaisten ahdistellessa ei kuitenkaan pysty Ukkosen jalkojen välistä syöttöä antamaan. Nelsinho tuli rauhoittamaan tilannetta. Edu uudelleen, Jallu Rantanen jälleen ahdistaa häntä. Brasilialaiset eivät tuosta keskikentältä kuitenkaan pääse suomalaisten puolustusta rikkomaan. Toistaiseksi melko verkkaista vauhtia brasilialaiset ovat tässä ottelussa pitäneet. Mitään nopeita pistoja ei ole nähty. Siihen tulee vastaan hyvin Edu, mutta pallo ajautuu kuitenkin Laukkaselle. Ja Mirandinha on tuolla vaihtopenkillä sitten paikkailtavana. Näyttelee siinä, että ilmeisesti sai nappulakengistä jonkinlaisen osuman jalkaansa. Vai olisiko sitten niin, että mies vaihdettaa tuolla omissa kengissään hieman nappuloita. Peli jatkuu. Brasilialaiset näyttävät myös hakevan siellä vaihtoa. Romario on lämmittelemässä itseään Rantanen päineen. Mutta Nelsinho vapauttaa brasilialaiset toistaiseksi piinasta. Josimar nostaa jalkansa melko korkealle, pystyy pitämään kuitenkin pallon itsellään. Hän on tekninen pelaaja. Sen osoitti jo maailmanmestaruusturnaus. Pallo on ulkona, heitto suomalaisille. Ja nyt brasilialaiset vaihtavat. Mirandinha otettiin pois. Romario tulee kentälle, 22-vuotias Vasco da Gaman pelaaja. Ja suomalaisilla tilanne jo tuolla toisessa päässä tuon rajaheiton jälkeen. Se kuitenkin päättyy brasilialaisten maalipotkuun. Suomi johtaa edelleen 1-0 Ari Jelmin 15 minuutin jälkeen tekemällä maalilla. Brasilialaisilla ei ole kovin suurta kiirettä tässä tehdä nyt tasoitusta. Otteluahan on jäljellä vielä hieman ensimmäistä puoliaikaa ja koko 45 minuuttinen. Brasilialaisille jälleen vapaapotku suomalaisten virheestä. Romario on tuolla jo peryttelemässä maalin suulla. Hyppelee siellä valmiina puskemaan vapaapotku maaliin. Suomalaisten muuri on hieman liian lähellä ja brasilialaiset odottelevat nyt sitten, että Fredriksson saa siirrettyä tuon suomalaisten kahden miehen, kolmen miehen muurin oikeaan paikkaan. Josimar menee myös siihen muuriin nojailemaan ja näyttelee siinä sitten joitakin merkkiä. Geraldão laukaus ja se tulee Romariolle, mutta tuore mies ei kuitenkaan heti ensikosketuksella saa maalia tehdyksi. Laukkanen torjuu. Erkka Petäjä lähtee tuomaan hyökkäystä nyt vasemmalta. Miller sen katkaisee, Petäjä hyökkää siellä Rain selkään. Jälleen nopea pistoa tuonne kärkeen yritettiin. Laukkasen avausheitto, Valdo ottaa sen alas. Ikäläinen kuitenkin lähtee tuomaan suomalaishyökkäystä. Ukkonen vastassa on Nelsinho ja muutama muu brasilialainen. Sieltä löytyy kuitenkin Ikäläinen. Ikäläinen pystyy pitämään pallon, kunnes hänet kaadetaan. Kaatajana Edu. Kemin palloseuran Aki Lahtinen, 28 ikävuotta, 45 aamaaottelua ennen tätä, kokenut laitapuolustaja antamassa Suomen vapaapotkua. Suomalaiset hakevat nyt siellä jälleen Jelmiä haetaan. Jelm saakin päähänsä tuon pallon. Ukkonen ottaa pallon alas. Nostaa toiseen laitaan, josta Tianen yrittää palloa hakea. Rai siellä häntä vastassa. Ja maalipotku brasilialaisille.
aurinkoinen, mutta kohtalaisen kolea sää on täällä myös kohmettamassa brasilialaispeliä, ja tuolla vaihtopenkin tuntumassaan brasilialaisilla näyttää olevan kaulukset korville vedettyinä. Onko Pohjolan ilma heille liian kylmä? Onko tämä kangistanut miesten maalintekotaidon, koska yhtään ei vielä ole nähty? Erkka Petäjä. Neljäkymmentä minuuttia pelattu ottelua, Suomi johtaa 1-0. Ja nyt kun nostaa sitten, ei Fredriksson, Fredriksson kaivelee sieltä keltaisen kortin. Kyllä, Ricardo saa varoituksen. Guaranin 24-vuotias pelaaja ja mestaruussarjan kakkonen oli Guarani edellisellä kerralla Brasilian mestaruussarjassa. Petäjän nosto tavoittaa Rantasen ja sitten tavoitetaan myös Ismolius. Ispi petää kuitenkin tällä kertaa yli maalin. Ismolius, Lahden 69, FC 69, kuten seuran virallinen nimi nykyisin kuuluu, 21 vuotta, 10 aamaaottelua, 11 nyt meneillään. Romario, anteeksi, Sosimar voitti tuon kaksintaistelun suomalaispelaajan kanssa. Valdu antaa Nelsinjulle, Ukkonen häntä vastassa. Sitten löytyy sieltä Edu ja suomalaispelaajasta pallo yli. Europeus pääsee väliin, kun Edu keskittää. Ja brasilialaisten kolmas kulmapotku tässä ottelussa. Suomella kulmapotkuja on ollut kaiken kaikkiaan 5. Valdu nostaa maalille, jossa Aki Lahtinen oli pisimpänä, pystyy pallon puskemaan välimille vesille. Romariota ei tavoiteta, suomalaiset ovat hyvin tuolla puolustuksessa pystyneet pitämään brasilialaiset kurissa. Suomella ei ole mitään häpeämistä tässä esityksessään brasilialaisilla sen sijaan. He ovat olleet tässä ottelussa melkoisen tehottomia, vaikka ovatkin pystyneet tuossa keskikentällä esittämään hyvää pelitaitoa. Pallo oli ulkona, se oli brasilialaispelaaja Nelsinjun jalasta ulkona suomalaisille rajaheitto. Ja brasilialaiset selvästi protestoivat nyt tällä hetkellä ruotsalaistuomari Fredrikssonin tuomioita. Siitä jo yksi varoitus seurauksena Ricardulle. Aki Lahtinen jälleen heittämään. Samaan aikaan täällä poliisisoittokunta jo valmistautuu puolia ja viettoinen ryhmittyy tuohon itäkatsomon eteen soittamaan. Romario pääsee kuitenkin vapaaksi ja pistää pallon maaliin. Ruotsalaistuomari Fredriksson näyttää palloa keskiympyrään. Romario, tuorena miehenä kentälle tullut pelaaja, tasoittaa ottelun, kun peliä on pelattu. 43 minuuttia. 1-1. Tässä näette, kuinka helposti hänelle avautuu tuosta keskeltä väylämaalintekoon. Ja tuonne takanurkkaan hän sijoittaa pallon hyvin ohi Laukkasen. Aki Lahtinen oli pelaaja, joka kaatui sinne Romarion eteen, ja näin peli on 1-1. Jälleen Sampa seisahtuu täällä stadionilla, vaikka sen pitäisi ehdottomasti jatkua nyt, kun brasilialaiset ovat päässeet tasoittamaan ottelun. Ja Martti Kuusela ei toki ole kovin tyytyväinen tuohon Brasilian tasoitusmaaliin. Se tuli juuri pahaan aikaan, kun oltiin valmistautumassa jo puoliajan viettoon. Ja siinä vaiheessahan yleensä olisi tietysti miellyttävämpää olla maalin johdossa. Miksei kahdenkin. Suomalaisille vielä rajaheitto. Ottelua on jäljellä puolisen minuuttia ensimmäistä puoliaikaa. 15 minuuttia pelattiin. Ari Jelm teki 1-0 Suomelle. 43 minuuttia oli ottelua pelattu, kun Romario, vaihtomiehenä Mirandinian tilalle tullut pelaaja, pisti pallon pussiin. Peli on 1-1.
keskialueella jälleen taistelua. Petäjä nostaa pallon jälleen Rantaselle, jonka kanssa Geraldão on joutunut tosi tiukoille. Josimarin ei tarvitse puuttua peliin, kun pallo menee suoraan Carlosille. Carlosin komea heitto, se tulee Edulle. Edu tavoittaa Millerin, joka jälleen kärkkäänä on tuolla kärjessä. Hänen syöttönsä ei kuitenkaan tavoita. Brasilialaispelaaja, suomalaispuolustus sählää kuitenkin nyt oikein olan takaa ja on tarjoamassa siinä johtomaalia brasilialaisille, mutta Fredriksson katselee sitten kelloaan. Se on 45 minuuttia käynyt tarkalleen ja silloin peli puhalletaan poikki. Näin on 45 minuuttia pelattu tässä Suomen Palloliiton 80-vuotisjuhlaottelussa ja pelitilanne 1-1 sopuisasti ja mehän palaamme, kun joukkueet jälleen tulevat toiselle pelijaksolle. Tällä välillähän saamme kuitenkin kuulla sitten Martti Kuuselan mietteitä, mitkä ovat taktiikat sitten toiselle puoliajalle. Näin joukkueet juoksevat jälleen kentälle. Olemme kuunnelleet Martti Kuuselan mielipiteet tästä ensimmäisestä puoliajasta ja luonnollista kai on, että Maraa hieman harmittaa tuo 43 minuutin kohdalla tullut brasilialaisten tasoitusmaali, joka johtui siitä, että suomalaiset hieman uinailivat tuossa puolustuksessa. Katsotaan nyt sitten, onko Kuusela tehnyt vaihtoja tähän Suomen kokoonpanoon. Nämä miehet, jotka nyt ovat kentällä, eivät ainakaan ole vaihtopenkiltä tulleita. He ovat samat miehet, jotka olivat ensimmäisellä puoliajalla. Näin ottelua päästään jatkamaan. Ja nyt brasilialaiset ovat tehneet toisen vaihtonsa. Ricardo ykkönen, numero 4, on otettu kentältä pois. Ricardo Roja ja Ricardo Raimundo, numero 14, on tilalla. Ricardo Raimundo. Näin Carlos Alberto Silva haluaa vielä hieman testata tätä joukkuettaan, joka kesäkuussa on sitten Etelä-Amerikan mestaruusturnauksessa tosi koitoksessa. Tuon ottelun tai näiden turnausotteluiden voitto merkitsee Brasiliassa varmasti paljon. Laukkonen joutuu heti torjuntatöihin ensimmäisellä minuutilla toista puoliaikaa. Hyvin Rantanen jakoi pallon tuonne laitaan, josta Ismo Lius yrittää Jelmiä tavoittaa. Brasilialaiset kuitenkin pelastavat ja lähinnä tämä mies Geraldão, numero 3, joukkueen kapteeni, Cruzeiron pelaaja. Olympiajoukkueessa mukana myös ja pelasi ennen olympiajoukkueen pelejään Saudi-Arabiassa jalkapalloilua. Suomalaisilla jälleen vaarallinen rajaheitto tältä puolelta heittämässä Erkka Petäjä ja siihen ikäläisen päähän, mutta ikäläinen ei saa puskettua tuonne taakse Jallu Rantaselle, pallo menee yli. Carlos Gallo, kutsuma nimellä Carlos, maalivahti Brasilian joukkueessa, avaa pelin. Miller puskee pallon kuitenkin Erkka Petäjälle. Erkka ottaa taktisesti hienosti vielä pallon tuossa itselleen, tai teknisesti. Lahtinen on siinä keskellä, lähinnä keskuspuolustajan tontilla tällä hetkellä siinä jakamassa palloja. Sitten Josimar. Hänellä riittää tekniikkaa ja nähdäänkö hän nyt sitten tällä toisella puoliajalla brasilialaisiltakin vapautunutta ja teknistä peliä. 1-1 on peli samoissa numeroissa, joissa se oli Wembleyllä. Ensimmäisen pelijakson jälkeen Englantia vastaan. Tyytyvätkö brasilialaiset tähän tulokseen? Romário. Valdo yrittää nostaa yli-ikäläisen, ei siinä onnistu. Esa Pekonen toisen kerran. Tianen ei kuitenkaan palloa saa ja Romario, anteeksi, Josimar jälleen peippailemassa. Löytää laidalta sitten Valdun.
Valtu saa siitä pomppivan pallon Erkka Petäjän jalasta. Romario löytyy keskeltä. Miller antaa tuonne taakse. Edu jää hänen vetonsa, mutta Laukkanen pystyy torjuntaan. Ensimmäinen kulma Brasilialle toisella puoliajalla, neljäs kaiken kaikkiaan. Ja tässä näemme uudelleen, kuinka Edu pääsee vapaasti laukomaan, mutta Kari Laukkanen on valppaana. Delzinho. Pomppiva pallo. Ne ovat vaarallisia tuosta maalin suulta, kun pompahtelee, niin siinä on maalivahdilla tekemistä. Se nähtiin muun muassa eilisessä Euroopan Cupin ottelussa Bayern München Porto Portugal. Erkka Petäjä pallon kanssa. Diainen. IFK Göteborgin Jallu Rantanen. Josimar koukki siinä hieman Tiaista ja suomalaisille vapaapotku, vaikka pallo oli suomalaisten hallussa tuossa. Fredriksson kuitenkin ottaa vilpit nyt pois. Petäjän laukaus suoraan Rain kylkeen. Diainen, mutta joutuu jälleen brasilialaisten käsiteltäväksi. Tällä kertaa Valdu, numero 11, Gremion pelaaja, 23-vuotias. Erkka Petäjä, Österiev, Ruotsissa tällä hetkellä pelaava TPS:ssä, Suomen mestaruussarjassa pelannut puolustajapelaaja. Hänen vapaapotkunsa ajautuu kuitenkin sitten brasilialaisten jaloista tänne keskikentälle. Petäjä ottaa uudelleen, ei kuitenkaan aivan saa palloa haltuunsa. Valdu, siinä vastassa oli Europeus, Romario. Edu, Pekonen katkaisee hyvin Edun syötön. Valdu. Rai, jolla pituutta saman verran kuin Sokrateisilla veljellään. Ja sieltä tulee sitten Valdun läpisyöksy ja pallo tuosta etunurkasta sisään. Brasilia johtaa 2-1. Ja tällaisia kuvioita ovat nämä miehet opetelleet katsomolle näytettäväksi. Näitähän me olemme tottuneet näkemään. Brasilialaiset ovat innoissaan. He johtavat tätä ottelua nyt 2-1, kun ottelua oli pelattu 4 minuuttia. Toista puoliaikaa ja etunurkasta pallo uppoaa sisään. Valdu pääsee siitä suomalaiselta karkuun. Ja Europeuskaan ei ehdi tuossa jalkaansa pistää väliin, kun Valdu laukaisee komeasti etunurkasta 2-1. Suomen 1-0 johto on siis kääntynyt toisella puoliajalla Brasilian 2-1 johtoon. Rantanen nousi melko korkealle, mutta pallo lähti siitä väärään suuntaan. Brasilialaiset pääsevät jälleen hyökkäämään. Edu. Häneltä kuitenkin Ukkonen ottaa pallon pois. Ja Ismalius on liian lyhyt mies tuolla brasilialaispuolustuksen keskellä. Josimar. Josimarhan pääsi viime vuoden Brasilian maailmanmestaruus kisajoukkueeseen mukaan aivan viime tingassa. Leandron tilalle valittiin joukkueeseen. Leandro, joka oli loukkaantuneena. Mutta 24-vuotias Josimar teki silloin läpimurtonsa kansainväliseksi tähdeksi ja hän on yksi valovoimaisimmista pelaajista tällä hetkellä Brasilian joukkueessa. Kari Laukkanen suoriutui tuossa äsken torjuntatehtävistä hyvin. Erkka Petäjä jo tuomassa Suomen hyökkäystä ylös. Sitten Esa Pekonen aikoo. Stockholm, hänen kotiseuransa tällä hetkellä. Martti Kuusela miettii nyt varmasti jo kohta vaihtoja tuolla kentällä. Thank you.
brasilialaisille. Vapaa potku. Josimar oikealla laidalla. Mutta Erik Fredriksson on nähnyt, että vapaapotku annettiin liian aikaisin, vaan jäännettiin kun se väärästä paikasta. Vapaapotku kuitenkin uusitaan. Ja yleisölaskenta on sujunut sen verran pitkälle, että tässä ottelussa tehdään suomalaista jalkapallohistoriaa, paitsi että tässä pelataan ensimmäisen kerran Brasiliaa vastaan kotikentällämme. Ja 80-vuotis juhlaottelua Palloliiton juuliessa. Myös siksi, että täällä on kaikkien aikojen ennätysmäärä katsojia jalkapallomaaottelussa. Ja tuo entinen ennätyshän on runsaat 30 000. Täällä on nyt yli tuon määrän ja tarkka arvio saadaan varmasti tässä ottelun kuluessa vielä selville. Tiedä, onko täällä nyt sitten suomalaisilla hieman outo olo. Sambarytmit soivat ja brasilialaiset varmasti tuntevat itsensä hyvin kotoisiksi tällä kentällä. Oman joukkueen kannatusrytmit soivat tuossa. Suomalaiset sen sijaan ovat melkoisen hiljaa ja suomalaisia kannatuslauluja täällä ei kuulu. Valdu pääsee jälleen keskeltä yksin. Mutta vetää metrin ohi maalin. Tällä kertaa Lahtinen oli siinä peittämässä hänen laukaustaan. Ja mies meinasi tehdä jo toisen maalinsa tässä ottelussa. Suomalaisten puolustus ei tällä kertaa ole onnistunut aivan yhtä hyvin kuin tuossa ensimmäisen pelijakson aikana. Aina 40. Toiselle minuutille asti suomalaispuolustus piti, mutta sitten sattui kohtalokas erehdys. Ja siinä käytti kantapääkikkaa sitten Josimar. Antoi melko vaarallisesti tuonne omalle puolustusalueelle vielä tuon pallon. Sitten lähtee Ismo Lius. Romario häntä vastassa. Brasilialaiset ottavat lopulta Kari Ukkoselta pallon pois. Miller löytyy keskeltä. Europeus häntä vastassa. Miller antaa kantapääkikalla nyt sitten edulle, mutta Aki Lahtinen korjaa uhrautuvasti tuon pallon sivurajalta ulos. Brasilialaisten rajaheitto. Rai. Miller antaa taakse Nelsinho. Brasilialaiset leikittelevät nyt tuossa pallon kanssa. Eivät pidä oikeastaan mitään suurempaa kiirettä. Miller löytyy jälleen tuosta keskeltä ja sitten Romario on tällä kertaa joutunut paitsioon. Suomen joukkueen kapteeni Ikäläinen tuo palloa ylös. Ikäläinen antaa suomalaisten vapaapotkua, mutta suomalaiset eivät nyt pääse tuonne Brasilian puolustuksen keskelle syötellen. Ei pistoin eikä seinäsyötöin. Selviä vaikeuksia suomalaisilla on ollut nyt murtaa brasilialaisten puolustus. Tuossa keskikentällä on jotenkuten palloa saatu liikuteltua, mutta sitten pallon kulku pysähtyy tuohon 20 metriä ennen Brasilian aluetta. Ja tuossa ei ollut paitsiota. Miller pääsee yksin harauttamaan Laukkasen ja tekee maalin. Näin Brasilia siirtyy 3-1 tässä ottelussa johtoon ja tuo tilannehan lähti melkoisen kaukaa, kun Miller sitten päätti tuon läpisyöksynsä. Tässä näette, Miller on siellä yksikseen, ilmeisesti ei ollut sitten paitsiossa. Tuolla toisella laidalla täytyy olla joku suomalainen pelaaja ja näin ei paitsiota liputettu ja Miller kiertää myös siitä sitten. Kari Laukkasen työntää pallon tuonne itselleen eteen ja aivan tyhjään maaliin hän pääsee siirtämään brasilialaiset 3-1 johtoon. Ja tämä mies oli mukana myös nuorten maailmanmestaruuskisojen 85 turnauksessa ja siellä hän Moskovassa silloin Brasilia oli maailmanmestarijoukkue. Nuorten maailmanmestari siis 85.
Ottelua oli pelattu 7 minuuttia tuosta edellisestä maalista, 57 minuuttia siis pelattu, ja Brasilia johtaa 3-1. Romario pääsee europeuksen nenän edestä kääntämään kohti Laukkasen maalia, mutta pari metriä yli Suomen maalin pallo suuntautuu. Ja Brasilia vaihtaa edelleen. Geraldão tulee ulos, joukkueen kapteeni siis. Ja kentälle numero 13, Batista. Atletico Mineiro pelaaja, 23 vuotta. Ja tässä Geraldão, Cruzeiron pelaaja, poistuu nyt sitten tuonne vaihtopenkille. Brasilia on siis suorittanut jo 3 vaihtoa. Aivan alussahan Mirandinha otettiin kentältä pois, Romario hänen tilalleen sitten. Otettiin Ricardo ykkönen pois, Ricardo Raimundo hänen tilalleen numero 14. Ja nyt siis kentältä pois Geraldão numero 3 ja hänen tilalleen Batista numero 13. Ja suomalaisilla siellä tilanne. Peli jatkuu, vaikka Carlos näyttää, että hän on loukkaantunut. Ilmeet kertovat, että lonkassa on jotakin kipua. Tässä näemme tilanteen uudelleen. Ukkonen lähettää tuonne Liukselle. Liuksen tulinen veto kohti maalia. Ja tuon irtopallon yrittää sitten toimittaa maalin perukoille Ari Hjelm, joka jo on tehnyt yhden maalin tässä ottelussa, ja Carlos on nyt sitten loukkaantuneena kentällä. Tässä näemme tuon tilanteen uudelleen. Carlos sylkee tuon pallon ulos ja Hjelm tulee siihen. Josimar kuitenkin työntää sitten Hjelmiä siinä Carlosin päälle. Tuskin mitään vakavampaa tässä on tapahtunut. Tässä vieressäni on myös sitten Risto Hannula, jolla ilmeisesti on sellaista kerrottavaa, että täällä stadionilla on tuo kaikkien aikojen yleisöennätys lyöty. Se on tällä hetkellä 30.311. Entinen ennätys vuodelta 25. Nyt laskenta ei mene kesken, mutta pitkälti yli 30.000 ja ennen ottelun loppua saadaan lopullinen katsojamäärä. Kiitän kaikkia suomalaisia jalkapallon ystäviä ja seura-ihmisiä, että olette tulleet juhlittamaan Suomen Palloliiton 80-vuotisjuhlaottelua tänne paikan päälle. Siitä huolimatta, vaikka tulette sen näkemään vielä televisiosta. Kiitän nöyrästi ja toivotan teille kaikkiin muihinkin jalkapallootteluihin tervetulleeksi. Näin siis Risto Hannula, joka on projektipäällikkönä viemässä eteenpäin tätä Suomen Palloliiton 80-vuotisjuhlaa. Ja te siellä ruutujen äärellä katselette siis tätä juhlaottelua, joka on historiallinen myös siinä mielessä, että täällä on kaikkien aikojen maaotteluennätys yleisö. Carlos saadaan hiljalleen tuolla maalinsa suulla kuntoon. Suomalaiset eivät päässeet tekemään kavennusmaalia. Suomalaiset hakevat kuitenkin nyt sitten vaihtoa. Kentältä otetaan pois Kari Ukkonen, jolla on ollut pieniä jalkavammoja. Hänen tilalleen on tulossa Rovaniemen palloseuran Pasi Tauriainen. Ja rajamies näyttää Fredrikssonille tällä hetkellä, että suomalaiset hakevat vaihtoa. Mutta ensin heitetään kuitenkin tuo rajaheitto ja suomalaiset antavat pallon herrasmiesmäisesti brasilialaisille, jotka pallon toimittivat ulos, jotta saivat huoltomiehet huoltamaan Carlosia. Douglas. Valdu, sitten Josimar.
Valdu uudelleen, Josimar keskeltä kuitenkaan ei löydy omaa pelaajaa. Ja tuore mies Batista pääsee koskemaan palloon. Sitten Rai, Valdu, Josimar laidalla. Suomalaiset näyttävät nyt, että pitäkää puolustus. Ikäläinen pääsee katkaisemaan tuon syötön, joka oli tarkoitettu Romariulle. Pekonen, Lahtinen nostaa tuonne Jelmille. Ilmapalloilua tässä nyt pitkään, mutta nyt sitten suomalaiset pääsevät tuolla puolustuslinjassa siirtelemään sivuttain palloa. Ja Petäjä tuo vasenta laitaa, jättää kuitenkin sitten europeukselle. Ikäläinen. Ricardo Raimundo on parempi ponnistaja kuin Jari Rantanen, mutta sitten Jari Rantanen kaadetaan, Ricardo kakkonen kaatajana, ja suomalaiset pääsevät sitten vihdoinkin vaihtopuuhiin. Kari Ukkonen, Anderlehtin pelaaja, lähtee kentältä ulos, Pasi Taurianen tulee hänen tilalleen. Pasi Taurianen, joka myös keväällä pelasi Belgiassa. Berchem oli Pasi Tauriaisen seura keväällä. Ja nyt on myös Dunga, numero 15, tulossa Brasilian joukkueessa peliin. Ja samaan aikaan myös brasilialaiset hakevat sitten maalivahtivaihtoa. Ja sieltä on tulossa Regis, joka on Vasco da Gaman maalivahti. Ja Carlos näyttää tällä hetkellä loukkaantuneelta. Fredriksson lähtee nyt sitten katselemaan. Ilmeisesti tuo Fredrikssonin merkki näyttää sitä, että tuokaa paarit paikalle. Carlos lähtee kuitenkin kentältä omiin jaloineen. Hän siihen suostui, että paareilla vietäisiin Suomen juhlaottelusta, Palloliiton 80-vuotisjuhlaottelusta miestä ulos. Ja tässä on tällainen leppoisa tunnelma ja ystävällinen henki. Miehiähän saa vaihtaa kuinka paljon vain tuolta penkiltä. Mutta on luonnollista, että Carlos ei sitten enempää riskeeraa omaa terveyttään tuolla maalissa, vaan hän siirtyy vaihtopenkille. Hänen tilalleen tulee maalivahti Vasco da Gamasta Regis. Ja pois tulee myös numero 5, Douglas. Ja hänen tilalleen tuli siis Dunga. Dungan numero siis 15. Ja suomalaisten vapaapotkulla jatketaan. Peli pääsee hiljalleen jälleen käyntiin. Aki Lahtinen antaa Suomen vapaapotkua. Ricardo Raimundo puskee pallon keskelle. Dunga oli ilmeisesti juuri heis, oli Romario, joka koski palloon. Sitten pallo tuossa keskellä. Josimar. Carlos poistuu melko verkkaisesti. Olkapäävamma ja kylkivamma hänellä näyttää olevan. Jaloissa ei sen sijaan ole mitään vikaa. Laukkanen nostaa pallon syvälle tuonne Brasilian kenttäalueelle. Sieltä suomalaiset eivät sitä kuitenkaan saa. Ja Rai nappaa pallon tuonne laitaan. Sitten Edu, Romario. Edu uudelleen. Dunga nyt ensimmäistä kertaa pallon kanssa ja kokeile heti, kuinka tykki toimii. Ja se toimii niin, että hieman sihti on tuonne oikealle päin pari metriä Suomen maalin ohi. Laukkanen käy sitten hakemassa suomalaiselle maalipotkua. Ottelua on tällä hetkellä pelattu 22 minuuttia sen toista puoliaikaa ja Brasilia johtaa ottelua 3-1. Toisen jakson maalit Valdu, kun oli pelattu 5 minuuttia ja sitten 7 minuuttia tuon jälkeen. Miller teki Brasilian 3-1 johdon.
Suomalaisten hyvä 1-0 johto siis kääntynyt 1-3 tappioon. Tauriainen, ja hän kolauttaa sitten heti sillä tavalla, että Retsis joutuu tiputtamaan pallon, se tippuu harmiksemme tuohon maalipuuhun. Nelsinju pääsee katkaisemaan suomalaisten hyökkäyksen ja brasilialaiset toimittavat vahingossa pallon ulos. Tässä näemme tilanteen uudelleen. Jelm antaa hyvin Tauriaiselle ja tuore mies lataa kovan pyssyn, jonka sitten Retsis torjuu, mutta pudottaa sitten tuonne tolppaan. Suomalaisilla on ollut pari maalintekopaikkaa tällä toisella puoliajalla ja hyvin pelinumerot voisivat olla tässä näiden valossa vaikkapa tasan. Nelsinju heittämässä Brasilian rajaheittoa. Dunga tulee sitä hakemaan. Hän antaa kuitenkin suoraan Jari Rantaselle. Jelm ja hänen tykkinsä ja pallo pomppaa juuri tuosta Retsisin edestä ja maali potkuu brasilialaisille. Harry Jelm, yksi maali tässä ottelussa. Ottelu oli pelattu 15 minuuttia, kun Jelm vei Suomen 1-0 johtoon hienolla pukkauksella, johon Carlos ei yltänyt. Ja yleisöä on täällä tänään 37 018. Se on uusi maaottelun ennätys. Ja sopivasti juhlistaa 80-vuotiasta Suomen palloliittoa. Mutta peli jatkuu. Tiainen ottaa pallon alas. Valdu ottaa häneltä pallon pois. Vetää viikatteella kuitenkin Tiaisen tuohon kentän pintaan. Turre pöllähtää. Fredriksson puhaltaa pilliin suomalaisen vapaa potku. Erkka Petäjä antamaan suomalaisten vaparia. Annetaanko se tuossa lyhyenä? Tiainen kuitenkin lähtee sitten juoksemaan hieman kauemmas ja yrittää viedä samalla Valdun siitä Erkka Petäjän edestä pois. Lius löytyy. Lius antaa takaisin Petäjälle. Rai tulee ahdistelemaan Petäjää. Työttelee hieman Petäjää myös käsillään. Petäjä juoksee kuitenkin hänet kiinni, mutta sitten suomalaiset tähläävät. Aki Lahtinen ei saa palloa ja näin Rai pääsee syöttämään Romariulle, mutta alakerrassa on Europeus, ikäläinen Europeus. Ja jälleen tänne Erkka Petäjän laitaan. Harvemmin ovat suomalaishyökkäykset tällä kertaa ja tällä toisella jaksolla lähteneet tuolta oikealta puolelta. Batista taisteli pallon brasilialaisille. Nyt se on jo sitten edulla. Hän kääntää nopean pallon jälleen Millerille. Hän takaisin Valdulle, mutta tämä panee sitten jo liian vaikean omallekin pelaajalle edulle. Edu lähtee uudelleen pallon perään. Se on kuitenkin jo täällä liuksella. Sitten tulee Jari Rantanen, kuinka hän sitten pärjää Ricardo Raimundon kanssa. Antaa hyvän syötön Jelmille. Suomalaisilla hyvä ote nyt. Sitten suomalaisista Tauriainen ja Lius ovat aiheuttaneet suomalaisille paitsion ja näin rajamiehen lippu on pystyssä. Brasilialaiset tulevat jälleen tuossa keskilinjan kohdalla. Romario on oikealla laidalla vapaana, Erkka Petäjä siinä häntä pitämässä. Romario harhauttaa. Ei harhauta enää sitten kuitenkaan Europeusta ja brasilialaisille tulee kulma. Se on toinen tällä toisella jaksolla, viides kaiken kaikkiaan. Kulmatilanne on tasan, mutta maalit valitettavasti 3-1 Brasilialle. Edu asettelee kulmaa, nostaa sen tuohon etunurkalle, josta Jelm saa pallon sitten Tiainen. Tiainen nostaa Liukselle. Lius puskee kuitenkin suoraan brasilialaisille. Nelsinjulle hyvä puolenvaihto Valdulta. Nelsinju lähtee tuomaan palloa ylös. Josimar näyttää aivan toisella puolella kenttää, että hän on täällä vapaana. Josimar ei tällä kertaa ole kuitenkaan kovin innokas hyökkäämään. Pitää mieluummin täällä sitten Jelmin aisoissa. Josimar saa vihdoin pallon. Valdu ja hänen tekniikkansa ei tällä kertaa riitä pitämään palloa rajojen sisäpuolella. Erkka Petäjä heittämään. Josimar kurottaa. Brasilialaiset saavat pallon. Rai.
Edu kääntää Nelsinjolle. Dunga. Esa Pekonen katkaisee tuossa keskellä. Valdu ottaa kuitenkin brasilialaisille uudelleen pallon. Sitten Nelsinho nostaa Valdulle. Valdu nostelee palloa siinä näppärästi yli Esa Pekosen. Ja nyt tulevat brasilialaiset jälleen voimakkaasti. Muuttavat ajautuneet paitsioon. Siellä on Romario, joka on paitsiossa. Ja suomalaiset pääsevät pälkähästä. Suomihan on tällä kaudella pelannut 3 maaottelua Puolaa vastaan. Puolassa Suomi koki tappion. Puolalaiset voittivat 3-1. Walesissa Suomi kävi vierailemassa EM-karsinoissa. Siellä 4-0 Walesin voitto. Ja sitten täällä stadionilla hävittiin Tanskalle 1-0. Ismo Liuksen veto menee kuitenkin yli. Ja tässä etualalla on nyt sitten Carlos Alberto Silva, 42-vuotias Brasilian maajoukkueen tämänhetkinen valmentaja, jolla sopimusaika on toistaiseksi vain tuon Etelä-Amerikan mestaruusturnauksen lopulle. Sen jälkeen tarkistetaan hieman tilanteita, ja mikäli valmennustouhut ovat siihen mennessä menneet mukavasti, niin ehkä Alberto Silva saa jatkoa. Mene ja tiedä. Brasilialaisen jalkapalloilun kansalliset kiemurat ovat tällä hetkellä melkoisen sekaisin, ja kukaan ei oikein tiedä, kuka tätä jalkapallotouhua johtaa. Vaikeuksia oli saada Euroopan kiertueelle kovia miehiä. Silva joutui tyytymään sitten niihin, mitä suurseurat hänelle antoivat. Miller oli oikeastaan viimeinen mies, joka Eurooppaan Sao Paulo-joukkueesta pääsi. Ja siinä mietteissään käveli myös Martti Kuusela. Alku näytti hyvältä Suomen joukkueen kannalta. Ja onhan tässä toisella jaksolla hetkittäin ollut myös mukavia suomalaistilanteita. Joten ei tässä nyt aivan maassa tarvitse olla tämän ottelun suhteen. Pasi Tauriainen on tullut tuonne keskikentälle Kari Ukkosen tilalle oikeaan reunustaan, ja hän on sieltä mukavasti myös suomalaispeliä muutaman kerran tuonut ylös, ja tuo yksi veto, joka nähtiin, sehän oli yllättää Retsisi. Aki Lahtinen antaa suomalaisten vapaa potkua. Jelm puskee siihen päällään, mutta siinä vaiheessa jo sitten brasilialaispelaajat ovat nousseet sen verran ylös, että suomalaiset jäävät paitsioon. Ricardo Raimundo, joka tuli Ricardo ykkösen tilalle tähän otteluun, on ottanut nyt kapteenin nauhan. Sen hän sai Geraldaulta. Erik Holmgren ohjataan sitten kohta kentälle. Martti Kuusela antaa siellä vielä ohjeita Nyalle, HJK-pelaajalle, joka Walesissa pelasi mukavan ottelun EM-karsinnoissa. Petäjä ei pääse juoksemaan kahden brasilialaispelaajan välistä. Rai. Kierteinen hyvä kääntö tuonne Romariolle, ja Lahtinen yllättyy. Romario tulee hänen ohitseen, ja nyt on brasilialaisilla jälleen maalintekopaikka. Romario kuitenkin pyörittelee siellä liian kauan, ja näin tilanne hukkaantuu. Brasilialaisilla on siis reservejä tuolla vaihtopenkillä, joita ahkerasti on myös vaihdettu. 5 miestä tässä ottelussa jo vaihdettu, ja kaikki ovat osoittaneet, että he ovat pelimiehiä. Sen on myös todennut puolustaja Josimar, joka varmasti on yksi luottopelaajia, kun Brasilia jälleen alkaa koota sitten Italian maailmanmestaruuskisoihin joukkuetta. Romario uudelleen. Edu antaa nopean Nelsinjulle, ja katsokaa kuinka nopea mies on. Ja sitten Miller, hänen kantapääkikkansa ei onnistu, ei käynyt kuin Portun ottelussa, ja sitten on vapaana Rai. Kova tykki, jonka Kari Laukkanen upeasti torjui. Sokratesin pikkuveli, 6 veljeksen
nuorin. Brasilialaisille jälleen kulmapotku, se on kolmas tällä toisella jaksolla. Valdu antaa kierteisenä. Romario on takanurkalla. Josimarin veto tuonne keskelle. Siellä oli kuitenkin suomalaispelaaja katkaisemassa. Ja sitten Ricardo Raimundo. Hänellä kuitenkin osoitteeton veto ja suomalaisille maalipotku. Ja Suomi vaihtaa nyt sitten. Holmgren tulee peliin. Ja Esa Pekonen otetaan pois. Sinju, Valdu, Dumma. Edun pitkä veto, joka menee suoraan Laukkaselle. Sitten lähtevät jälleen suomalaiset ylös. Rantanen, hän ei kuitenkaan saa palloon kosketusta. Ricardo Raimundo pääsi katkaisemaan tuon suomalaisyökkäyksen, kunnes suomalaiset tulevat jälleen uudelleen. Tauriainen peippailee siellä Dungan kanssa. Ja sitten Holmgren, mutta pistää itselleen liian pitkän, eikä pääse ohittamaan Nelsinjua. Jyrki Hännikäinen on myös valmistautumassa vaihtoon. Suomalaisetkin pääsevät kokeilemaan tuolta vaihtopenkiltä melkeinpä kaikkia pelaajia. Suomalaisilla tähän mennessä ollut jo kaksi vaihtoa, kolme vaihtoa. Miller kääntää taakse. Rai, äskeisen tarkan ylänurkkavedon suorittaja. Romario yritti europeuksen längistä, mutta miehellä ei sellaisia ollut. Suomalaiset pääsevät nyt vastaamaan. Vetäjä, häneltä kuitenkin Valtu ottaa pallon pois. Vetäjä ja europeus, sitten Ikäläinen. Nyt hieman ripeyttä tuohon peliin, mutta suomalaiset joutuvat ylittämään tuon keskikentän. Suomalaiset eivät pysty siinä siirtelemään palloa, näin puolustuslinja joutuu nostamaan tuon pallon keskikentän yli. Ja usein sitten käy niin, että brasililaiset tuon syöttöyrityksen jälkeen korjaavat nuo pallot. Ja tässä on jälleen se tilanne, josta Martti Kuusela jo Wales-ottelun jälkeen puhui. Nuo toiset pallot, ne pitäisi voittaa. Eli ne, jotka pomppaavat näistä syöttöyrityksistä sitten irtonaisina, niissä yleensä brasilialaiset ovat olleet parempia ja poimineet ne. Ja näihinhän sitten ottelu herkästi kaatuu. Niin se kaatuu myös Walesissa. Ja nyt suomalaiset pääsevät vaihtamaan. Aki Lahtinen otetaan pois ja Jyrki Hännikäinen tilalle. Aki Lahtinen siis vaihtopenkille, Jyrki Hännikäinen on FC69 pelaajia. Romario ottaa kauniisti tuon pallon alas, antaa sitten nopeasti Valdulle. Europeus juoksee. Ja miten Fredriksson tuon tilanteen sitten toteaa. Ei anna siitä brasilialaisille minkäänlaista erikoistilannetta, vaan suomalaiset pääsevät maalipotkulla jatkamaan peliä. Valdu. Kyllä brasilialaiset hallitsevat tämän pallon siirtelyn tässä keskikentällä.
Se on nähty nyt tässä toisella jaksolla. Hallitsivat kyllä tuossa ensimmäiselläkin pelijaksolla, mutta kuten Martti Kuusela sanoi, ei se mitään, jos miehet siinä palloa siirtelevät, eivätkä saa maalia aikaan. Mutta nyt ovat saaneet jo kolmekin kappaletta ja johtavat siis ottelua 3-1. Edun veto osuu suomalaispelaajiin, ajautuu siitä Laukkaselle. 38 minuuttia toista puoliaikaa umpeutuu aivan kohta. Ja suomalaiset yrittävät tuossa keskikentällä nyt vaihtaa puoltatiaisen. Veto menee onnekkaasti Pasi Tauriaiselle, sitten Holmgren. Holmgren jättää Hännikäiselle. Taurianen lähtee hänen laidallaan ylös, mutta Hännikäisen syöttö oli tavoittaa Jelmin. Dunga pääsee kuitenkin väliin Hännikäinen heittämään, mutta rajamies näyttää, että heitto on toiseen suuntaan. Ja vapaa potkun on Fredriksson siitä määrännyt. Dunga. Edu vaihtaa laitaa Sosimaarille. Joko nyt nähtäisiin Sosimaarilta tuollainen nopea juoksu tuonne maalille. Ei hän lähettää syöttöyrityksen Millerille. Hän ikäinen kuitenkin katkaisee Miller-pallon kanssa sitten Nelsinju. Nelsinju pitää kevyesti palloa, antaa siihen sitten Edulle, Edu takaisin Millerille, sitten Dunga, tämän nopea syöttö, mutta keskeltä ei löytynyt tilaa. Suomalaiset katkaisevat, nyt tulee Ikäläinen, joukkueen kapteeni tulee vahvaan ylösnousuun, Rantanen pallon kanssa, takaa tulee Jelm. Rantanen hyvin näki, että Jelm tulee melko mukavaa vauhtia tuolta takaa, jätti hänelle pallon, mutta pallo ajautuu kuitenkin rajaheitoksi. Jelmon pitkien heittojen mies hänkin nyt heittämään. Rantanen pään yli tuonne maalille ja sitten tulee Jyrki Hännikäinen, mutta jalkaterä on sellaisessa asennossa, että pallo lentää 5 metriä yli maalin. 40 minuuttia ottelua pelattu, Brasilia johtaa 3-1. Suomalaiset ovat nyt siis nähneet ensimmäisen kerran Brasilian pelaavan maajoukkueellaan täällä Helsingin Olympiastadionilla ensi kertaa Suomessa. Kaiken kaikkiaan tämä on toinen maittemme välinen maaottelu. Ensimmäisen Brasilia voitti kotikentällään 3-0. Nyt numerot siis 1-3 isäntäjoukkueen Suomen tappioksi. Maalissa Regis, joka oli tullessaan kentälle vaikeuksissa tuon Tauriaisen vedon kanssa. Mutta sen jälkeen hänen ei ole sitten paljon tarvinnut tuolla maalin suullaan torjua. Kun tuo avauspotku Regisiltä lähti, brasilialaispelaaja oli paitsiossa. Suomalaisille jälleen vapaapotku ja myös vaihtoa haetaan. Kentältä on tulossa pois Petri Tiainen ja tilalle on tulossa Hannu Turunen. Suomen joukkueen kokeneen pelaaja maaottelumäärissä 65 maaottelua tätä ennen 66 nyt siis edessä. Kuopion palloseura. Ikää 30 vuotta Hannu Turusella ja pois siis Petri Tiainen, Ajax Amsterdam. Euroopan voittajien kapin voittajaseurasta. Rantanen puskee, Tauriainen ei kuitenkaan ehdi pallon perään. Ricardo Raimundo otti sen pois, sitten Josimar Valdu. Brasilialaiset tulevat nyt näppärästi tuosta keskeltä. Dunga pallon kanssa. Miller, Turunen koskee ensimmäisen kerran pallon, pääsee tuon Millerin syötön katkaisemaan. Sitten kuitenkin brasilialaiset tulevat jälleen uudelleen. Romario, Miller, Hännikäinen.
lyhyt mies, mutta pääpelivoimaa kuitenkin. Sitten Europeus Turuselle. Turunen nostaa mukavasti siihen Holmgrenille. Holmgren vaihtaa laitaa Petäjälle. Nyt peli on ehkä ollut alkua enemmän myös tuolla Suomen oikealla sivustalla, jonne myös Petäjä nyt vaihtaa pallon. Jyrki Hännikäinen tulee keskeltä ylös. Sitten Turunen liukastuu kuitenkin juuri ratkaisevalla hetkellä, kun piti keskittää tuonne suomalaispelaajille. Hannu Turunen siis kentälle Petri Tiaisen sijaan. Ja nyt tulee brasilialaisille harha. Siitä pääsee näyttävästi Jari Rantanen nostamaan pallon Ismo Liukselle. Ja suomalaiset tekevät toisen maalin tässä ottelussa. Ja se tulee jälleen pääpuskusta. Ismo Lius siis maalintekijä. Jelm teki myös puskien Suomen avausmaali. Brasilialaiset tekevät harhasyötön, Rantanen sentää sen perään, keskittää, syöttää mukavasti ja näin Ismo Lius, kuusysin pelaaja, puskee näyttävästi maalin. Peli on 2-3. 2 minuuttia jäljellä tätä ottelua. Hieman lohtua suomalaisille. Brasilialaiset ovat näyttävästi pyörittäneet peliä tuossa keskialueella ja heti toisen jakson alussa pääsivät vapaasti maalintekoon ja tavoittamattomaan toistaiseksi tavoittamattomaan johtoon, ja tasoitusmaaliahan tässä suomalaisyleisö nyt vaatii. Mutta nyt vasta sitten suomalaisyleisö tuon Sampatahdin takaa yrittää omiaan kannustaa. Tässä olisi Suomi-huutoja tarvittu aikoja sitten, jotta suomalaiset olisivat hieman saaneet tuohon peliin otetta. Valdu jää kentän pintaan makaamaan. Mitään vakavampaa ei kuitenkaan ole. Ja johon tuolta Brasilian penkiltä vaihtomiehet alkavat loppua. Siellä olisi vielä João Paulo ja Edu Kakkonen. Toinen Edu, Palmeirasin Edu, joka olisi vielä vaihtokelpoinen tähän peliin. Palloa pelataan nyt kovasti ilmassa ja suomalaiset yrittävät viimatusti saada palloa tuonne Brasilian maalisuulle, millä tulee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Laukkanen ottaa pallon ja nyt nopea pisto suomalaiset vielä ehtisivät. Siko Jelm kääntää siinä mukavasti, harhauttelee Dungan, sitten Hännikäinen Turuselle. Rantanen, hänen kääntönsä menee kuitenkin Valdulle. Valdu antaa tuonne keskelle Romariulle. Edu kääntää Millerille. Jälleen brasilialaiset tulevat vaaraan. Brasilialaisetkin hieman piristyivät tuosta Suomen kavennusmaalista, eivätkä luonnollisesti halua tässä nyt sitten ottaa tappiota tililleen tällä Suomen matkallaan. Seuraavan kerran brasilialaiset pelaavat sitten Israelissa ensi maanantaina Israelin maajoukkuetta vastaan. Baldu uudelleen pallon kanssa. Jelm yrittää ottaa näitä palloa pois. Romariu, pääsekö Europeukselta karkuun? Romariu veto, mutta lähtee hieman toiselle puolelle kierteisenä, minne Romario itse oli sen tarkoittanut. Vasco da Gama, 22-vuotias pelaaja, hänestä varmasti Brasilian maajoukkuessa vielä tullaan kuulemaan. 46 minuuttia on aivan kohta peliä pelattu. Fredriksson on siis antanut tuosta maalivahti Karloksen paikkauksesta ja pelin kentältä siirtämisestä hieman lisäaikaa. Ja näin suomalaiset pääsevät vielä kertaalleen yrittämään, mutta pallo on ulkona. Ja rajaheitto on siinä tulossa suomalaisille. En tiedä, rajamies on hieman sen näköinen, että kyllähän tuossa rajaheitto olisi kuulunut brasilialaisille, mutta antaa kuitenkin tilanteen mennä ja suomalaiset pääsevät vielä kerran kokeilemaan. Ikäläinen kenkänsä kanssa pääsee tilanteeseen, mutta siinä on sitten hänen kenkänsä sen verran korkealla, että Fredriksson on tarkkana miehenä jälleen puhaltaa pelin poikki. Ja koko brasilialaisvaihtopenkki on siinä pystyssä ja katsellaan, että miten tämä peli lähtee kääntymään. Ja siinä äärimmäisenä oikealla oli vaihdettu Geraldão, numero 3, Brasilian kapteeni. Ja kapteenin nauha siis tällä hetkellä Ricardo Raimundon. Käsivarressa brasilialaisilla ei ole mitään kiirettä. Joka tapauksessa brasilialaisten lahja suomalaiselle jalkapalloilulle 80-vuotiaalle Suomen palloliitolle oli se, että he yleensä tänne otteluun tulivat. Tämä oli hieno esitys brasilialaisilta. He ovat näin juhlistaneet tätä tilaisuutta ja suomalaiset ovat varmasti saaneet myös tässä pienoisen oppitunnin
jalkapalloilun huippumaalta, kolminkertaiselta maailmanmestarilta Brasilialta. Vielä keskeltä yritetään tulla läpi. Romario ottaa siinä puoliksi käsivarrella tuon pallon ja Paitsioon on ajautunut sitten yksi brasilialaispelaaja. Suomalaiset pääsevät vielä, kun 47,5 minuuttia jo täyttyy tätä toista puoliaikaa kertaalleen hyökkäämään. Petäjä lähettää pitkän, ei kuitenkaan tavoita liusta. Ricardo Raimundo ottaa pallon ja suomalaisista pallo ulos. Brasilialaisille vielä heitto. Samba rytmi ei ole täällä minuutiksikaan tauonnut täällä stadionilla tänä iltana. Etelä-amerikkalaista tunnelmaa on ollut ja Rantanenkin joutuu tyytymään rajamiehen tuomioon. Josimar pääsee vielä heittämään. Fredriksson näyttää, että läpäs nyt mies pompi siinä rytmien, sambarytmien säästämänä liian pitkälle. Nyt ruotsalainen katselee jo kelloon. Heitto lähtee. Erotuomari näyttää, että hän on vielä määrännyt hieman lisäaikaa ja sitten joutuu Retsis vielä kertaalleen torjuntatöihin. Sieltä laidalta oli nimittäin Ismo Lius tuon Suomen toisen maalin tekijä. Hyvää vauhtia tulossa tilanteeseen mukaan. Pitkä pallo tuonne Suomen päätyyn, josta Europeus kuitenkin pallon ottaa. Ikäläinen joutuu hieman sovittamaan askeliaan, että saa pallon toimitukseksi toimitetuksi Laukkaselle. Ja saman tien sitten erotuomari Fredriksson puhaltaa tämän Suomen ja Brasilian välisen maaottelun päättyneeksi. Pelaajat vaihtavat tuolla kentällä nyt sitten paitoja. Ja näin on juhlallisuus päättynyt. 80 vuotta on suomalaista jalkapalloilua nähty vuonna 1907. Ensimmäisen kerran kokoonnuttiin pöytien ääreen toukokuun 19. päivänä. Silloin noin 100 jalkapallon harrastajaa perusti Suomen Palloliiton. Siitä on sitten kehitys kulkenut tämän 80 vuoden aikana. Ja suomalaisia rekisteröityjä pelaajia on 53 000 tällä hetkellä. Ja 1122 seuraa toimii Suomen Palloliiton suojissa.